No issues ever, right? Tässä on kyllä joku bugi tässä vittu siinä. Mit? Sä tapoit mut. Mä kuolin itekin. Mä en vaan ymmärrä, miten. Stand by for complete. Pelican 1 beginning ascent.
Jahuu! Onko lentä? Mitä? Lentä extractia, mä oon tappanut. Mä oon kyllä sisään vittu tonne. Vittu. Ja vittu! Mee sisälle! Mee sisälle vittu! Ei mä en päässy mukaan, Alex tapoit mut. Miten mä tapoit? Mun lukee etelimineet, et kilpaa jästeen. Jos mä pääsin nyt mukaan, niin vittu. Etkö sä kuollu siihen sisälle?